niin, nyt on koe, jossa uusi Harley Davidson Pan America. Eka pikkupätkä sillä ajettu. Tultiin Turusta pienen mutkan piikkiön kautta tänne tällaiselle teollisuusalueelle. Ja vähän tähän kuvailemaan ja tsekkailemaan. Ja heti muutama ensimmäinen huomio, mikä nyt siitä tulee mieleen ulkonäöstä ja painosta, niin se tuntuu huomattavasti kevyemmältä käsitellä, miltä se näyttää, eikä se painava olekaan. Vertaisiksiin tai samassa joukossa kilpailijoihin, Pan America painaa about 245 kiloa ajokunnossa. Siinä on noin 150 heppaa ja apauttiaralla on 130 newtonia vääntöä. Tää on S-malli. Siinä on muutamia hienouksia versus se tavallinen korkeuden säätö ja sitten toki noin kaatumaraudat ja tämmösiä pikkujuttuja. Mut muuten äärettömän hauskan oloinen peli. Iso matka enduro, mikä se onkin. Pinnavanteet, jotka on käsittääkseni optio. Ja tosiaan se, mikä on isosti uutta, niin toi Harrigan Revolution Max -moottori, 1250 kuutioinen. Vetää nätisti, mutta siinä on huomattavan kivat mekaaniset sävelet. Brembon jarrut pysähtyy nätisti. Ainakin sporttitilassa alusta on varsin hyvä, ja jos sen vaihtaa tohon offroadiin, niin se myös oleellisesti muuttuu siitä. Ja ajaa hengen mukaisesti. Tietysti LCD-näyttö, josta voi säätää käytännössä kaikki maailman asiat. Ajon aikana voi vaihtaa ajomodeja, voi vaihtaa sportille, vetille, maantielle ja sitten tuolle offroadille. Sitten lisäksi on erilaisia kustomoituja ajotiloja, mitä sä voit itse säätää sen mukaan. Ja samaten alustaa laite säätää painon mukaan, että minkä verran tässä on äijää päällä, tai sitten sä voit osallistua niihin säätöihin itse. Sitten muita perusjuttuja, kaikki on yllättävän helppo. Nappimäärä näyttää paljolta, mutta niin ajaessa pystyy helposti. Ne on kaikki omilla paikoillaan. On kahvan lämpäriä, vakkaria, menunapit. Vilkkunappi tuntuu aluksi, että onpa pieni, mut hyvin toimii. Helppo käsitellä ja palauttaa HD-tyylisesti itsensä siihen neutraali asentoon. Sitten jos on puhelinta yhdistetty, sä voit kuunnella sieltä kirkonpolttometallia ajaessa ja tämmöiset perushärvelit. Sitten myöskin toimii hyvin, on helppo säätää ajaessa neliportainen läppä. Sä voit pistää ton pleksin niin korkeaksi kuin haluat. Matala kuski voi vetää seisten vielä tapeilla niin, ettei naama kastu. Mutta ei siinä mitään. Lähdetään ajamaan ja katsotaan, miltä peli tuntuu.